Siinä oli... siihen mun viereen. Niitä oli kaksi. Sanoit siellä monta niitä. Joo. Niitä oli kaksi, mä en osunut siihen vipuskaan. Aini pitää ostaa. Mitäpä juuri. Ostatteko te jotain? Joo. Ei. Mä ostin kaikelta. Mun pitää muutenkin. Kaikki mun tän hahmon tulee utilitista. Oho. Fucking hell, 120. Nyt ei kukaan käy kävelemään. Mä kuulin, että alkoi defusa. Mä kuulin, mä olin ihan vitun myös. Nyt tein kaikkea tyhmää. Aina kun mä yritän pick upaa, niin sit mä aina vain kun painaa, että use. Se karas, että... Jotenkin miten vaan pitäis pystyä pick upaa. Oi vittu, mun seinä meni paskaks. Ei paskaks, vai meni paskasti? Aa, niin se meni tuonne loppuun asti. Siellä on... Sage tuolla ihan perään. On vähän jumis. Kiitos. Te kolme tyyppi yli 100 doma. Hei! Te 104 kassi sake. 40 sage. Kunnon tragedia. Sage täytyy olla siis slow, koska... Mitä se hiilaa? Täyteen. Ei se... Se oli täällä. Mut... Oh, se hyppäsi jostain alas. Nyt se tulee sitä. Jää, yeah, Snowman. Piikatkaa molemmat samaan aikaan ja lainapatkaa ja kuolkaa. Oh. Oikein hyppäsit oikein alas. Oikein hyppäsit alas. Mä hyppäsin alas. Joo, mä huomasin. Air murder, ok. Haluatko pitää sen? Haluatko sitä muuna sen? Ai niin. Nyt vaihtaa sen vapun kanssa. Joo, haluatko sitä? Joo. Mä ei kyllä rahaa sit ostaa sulle. Ei se mitään, mä voin ostaa itse. Mutta... Paitsi voi vittu pylly. Mun olisi pitänyt... Mun on yks teileistö, et... Kilvit enempi. Kan mitä saatana!
Se vaan tuli super creepisti sieltä se chamber. Ah, 120 primmiä. Se on B:llä. No B:llä. Ja mä kuulin sen sprayas vissiin. Alfa! Mihin se ampuu? Ampuu tuon viperin vissiin. Aa, no, meni sitten tulossa yksi. Tai sitten ne, ei, on se täällä. Kutu tapuu! Mä oon niin muuten kamera, missä mä käyttäny sitä? Mä oon semmonen kurkki. Ei, mä oon niin pick-up, eikö jos mä pick-uppaan sen, mä saan silläkään sitä kas. Ei saa. Joo, ei pakkaa. Ei saa. Ennen sai Viperin esimerkiksi Orbin, mä en tiedä saaks muita. Ennen sai nykyään ei enää. Ne ikin kävele näistä, mihin mä laitan nää trapit. Mä otan tuohon. Sut säästää yhden trapin sit niinku... Kaikkiin. Niin. Ne yrittää. Hei pois! Säkel. Mä kurkkaan ylös nopee. Sage meni tosta takas tosta. Siinä on chamber siin. Hittu. Sage on, Sage on kans tääl. Kahdeksan chamberiin. Mä olin tehnyt siihen kanssa jo 89. Chamberiin. Olin tehnyt jo 89. Minä. Olen jo 88 plus 89. 160 jotain. Se itse varmaan hiilannut sitä. Jep. Niin kun 190 jotain. Vittu, sillä on oppi. Go, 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 run, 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 pass, pass, pass. Kuolet sä? Ei, sä, sillä on oppi. Chamber on pelottavaa, se vaan kävelee koko ajan kaikkialta vaan tolleen. Tarvitsetko sä ruusuoston? Mä en tiedä saaks. Ei mun riitä, sori. Ei mun riitä. No ei se mitään. Oho, tulee raase. Mä olen nälkeistä. Tuo mikä paska. Se on mikä lätkäni ylemmäs. Aa, on vaikeampi osuu. Niinku, se pitää suunnata silleen ylös. Et sit mihin? Ai tonne A:lle. Nää. No meinkö mä... Okay. Nää. Mä lähdin sit midist. On tuo smokea plantta. Se on snow minissä 40. Hei! Ultra suka! Okei, no. Ruusu, pläntää tohon. Ei sinne, vaan oikealle siihen, jes. Niin lähelle sitä, okei. Okay. Vittu mä ammuin ohi, vittu saatan reenästä. Ihan vitu niin, ruostas. Niin, mennä... Niinku tänne yellowon taakke. Ja toi mun moka, mä en asu... Mä en osannut se... Mä en osannut Reina... Makso kahden, kolmen ihmisen elämän. Joo, mä en osunut primiä, vaikka mä ehdin ampua sitä, ja sit se vielä skouppas sen operaattorilla ja...
Tässä pitäisi näkyä, kun ne kantaa sitä asetta selässä, että tietää, mikä ase niillä on, vaikka niillä on puukko esiin. Okei, okay, tästä on mitään. Mä ultaan kai ruumiin, mikä tulee eteen, jos me saadaan se. Ellei mä oon se ensimmäinen ruumis. Midis oli oppi. Saat olla muuten meidänkin oppi. Oh my fucking god. Dead. 74. Kuka sut tappoi, vappu? Reina. Jaa. Siellä on Saki okay. Ja kaksi jotain muuta. Eiköhän ne kaikkia siellä. Paitsi Brimmi. Joo, Brimmi leikkaas tai ampui seinän läpi vissiin. Sillä on 36. I can see what's happening. What? Ultra suka. And didn't have a clue. Who? Who? Trembling's bad for your aim. No vittu. Mene pois siitä, Ruus. Mä meen. Mä käyn hakemaan tuon Spikein. Joo. Se oli siellä niinku tuolla. Siellä oikealla. Run! Tässä tulee. Oh, ei. Vittu. Vittu joku on. Se oli siellä. They don't have a clue. Mä en nähnyt yhtään missä muuta, kun mä keskityin tuohon. Se pommin luo. Seconds left. Now I'm too scared. Kasvi. Varo. Mä sain kolmen. Mä ois pitäis saada sitä Viperia. No, crosshair ollenkaan siinä. Saitpa silti. Seivataanko? Ai seivataan, okei. Okay. They burned. Oh my fucking god. Mulla ei orbi. Ei mä kuulta. Miks mä enää hyppää oikeeseen? Reina tulee takaa. Takaa. Rimmillä oppit levissä ikäns takaa. Oh, bye bye. I got stuck.
Viisi tyyppiä tulossa ja ulti päälle. Yeah. I got stuck. Very, very, very merry stuck. Mulla on oppi plus light shieldit. Ai vittu, mulla on kurkkoa! Hei, mut mulla on strepsils ei täällä. Hei, mun täytyy mennä. Mistä lähti sun kurkkoa typää? Pelastaa meidän ruoka. Se tuli matkalla, kun mä sain sen hirveen yskäkostauksen. Mitä? Mä en mukaan housunut tuolla, tuolla on vitu kusetusta. Ai saatana. Mulla on oppi vappu. Vappu kuoli. Reina tuli hakee. Takana sit oppi ja rakentuja Reina. Se Reina tuli Reina pussaa aina. No vappu meni pelastaa meidän ruokaa. Ehe, Reina tuli ja noukki sit. Oi vittu. Chamberi kans siel. Joku tulee takaa. Mä luulen, että Chamber teleporttais sen paikseille, mutta... Mä näin sen. Hello there! Se oli heitä paski esikin. Chamber vaan moikkaa sua ja kysyä, jos sä haluaisit tietää vähän näistä Jehovan todistajista. Ultra sukka! Tichidon! Don Tichidon! Vimmilla on oppia, se on BL. Kattoo Yellowilt. Okei, okay, Chamberin on op. Eep. Chamber on alla. Oi vittu. Kakkapylle. Oh my fucking god. Vittu se flikka snopsaa. Näin se Chamber. Okei, go! Nooo! Onhan paloit tuhkaks. Sun ruumis hajos. Last round in the half. Okei, okay, mä voin ottaa tuon jutun. Niillä on vitusti rahoja. Jep, me ollaan hävitty 1, 2, 3, 4, 5, 6 roundia putkeen. Periaatteessa 3 oppii mahdollisesti. Mä minä sitä kaikilla oppii. Jep, Oh,
Oho. Oh, Sagia chamberi täällä. Oh my fucking god. Mitä vittu mulle ekkaan Spike? Mä muistan sitä Sage varjo sen sijaan, että mä muistan sitä Sage. Joo, siis oikeesti mulla käy aina tolleen. Oh. Se ei kuollu, mä asuin sitä päästä 4-5 ja kroppaa 4-5 yhteensä. Miten toi kuole mun fantomista? Mä muistan 145 ja yks oli päähän, tohon ei vitus kaalu 15 metriä. Toi oli kusetusta. Se meni sen läpi. Se meni sit seinän läpi. No voi köhkö myyrä. Hello. Mä aion mikä... headshottaa. Mä headshottaan tästä jonkun. Hieno ase. Hmm. Cool. Se on chat, chéri. Yes, mä otin sun aseen. Mun on chat, chéri. Ai niin, me ollaan to the headshots. Joo, mä aion headshottaa tästä jonkun. That's his fade on this. Brimmi alla. Brim. Jep. Oh, fuck that. Mä olen niin nälkä, et mä en enää pysty pajottelemaan. Oho! Täällä nappula. Ai se onkin sinä kampa. Chamber on tuolla hei, meississä. Hei, meillä olis paikki. Joo, Chamber on meississä. Ai, se ehkä pois. Ei, mä käytin mun satasen. Ei mä haluu nyt voittaa, koska meillä on ruoka. And my food is more important. Well, that is true. 8 minuuttia. This is a nice spot. Let's go there. Tuu tänne. Toi varmaan paska. Vai tuu tänne. Täällä on hyvä kohta. Kato täältä. Pystyy kattoo tuohon midiin, ellei joku laita siihen seinään. Mut siitä, niin sua ei voi headshottaa siitä. Mä... Näekö mä tästä vaikka niitten päät? Näet. Ok. Siinä on vaan nyt seinä eessä. Joo, mä huomasin. Plus ne menee B:lle. Ei ne oo täällä. Eikö? Ne kävi täällä, mutta... Joo, mä asuin Viperissä, se meni mun kameran vierestä. Okei, ne on täällä. Ne menee minäkin vieläkin. Well... Fanting ei. Sage on B:llä. Teillä on siitä judkia siellä chamberin. Niin on, saatana. Missä vittu se on? Varmaan meni sinne B:lle. Mikä ase sulla oli? Apu? Sheriffi. Ok. Keko, tuo mulle ase, tuo mulle ase lähemmäs. Heitä mulle ase, heitä hakee asetta. En alo aset, kun nähdään vissä. Eikä kierroksa. Täällä on kyllä speakeri. Tuo stingeri. Niin se judke katos. No, mä varmasti menen vielä täällä Phantomilla. Eiku siis Marsalilla.
Ok, mä tuun sinne. Tuun siihen kanssa. On muuten aika pieni kulma. Täällä on kaksi tyyppiä. Spike! Fuck, Fortti. Fortti on Reina. Mä leikkasin sitä. Spike! Nyt tän feidin ei varmaan kannata pussaa. Mikä tää on Guardian OK? Mä luulen, että ne sai se. Joo, sai. Kulkee jo meille. Ainakin joku. Spike down, se oli tulossa takas, mut... Se varmaan kuuli tuon Fade. 30 seconds left. Tää liikkuu samalla kun tampuu Guardianilla. Silloin Vandal. Tää on täällä tutilitit mut lait siellä. Vappu, kato mitä tolle mun spreille tapahtuu. Se vaan valahti. Oh, tuoksuu vähän joululle. Mä eten kyrpsejä. Mä en voi olla nää sun snaippiä. Ei se, onko? Tiukasti eläntäis sit nostaa. Joo, joku sit yritti ampua mun trappeja, se ei ollut brimme, täällä oli kaksi. Täällä on ainakin kolme, neljä. Kyllä vallasit ton mun kameran. Yksi on tossa kabissa, yksi on siinä oikein, yksi tuolla semmoinen. Ei vittu. Huoli oppi. Mä oon tossa missä toi fade oli äsken. Joku tulee takaa, sake takan, B-ltä. Ruusu B-ltä. Ei siellä, se menee niinku spawnissa, This is why. Me varuus sinne, mene, juokse. Kipeli. Tolpan taakke. Siihen. Näkee sut ruusu. Älä kurkkaa. Meet sinne taakke nyt piiloon. Mä mahuu. No se ei ku siinä on hyvä. Varmaan peillä. Eikä mee. Spike on tässä. Niin oota. Go. Toisin suuntaan. Spike planted. Oi. Ja sä haluit hakea, niin siellä on operator tuolla mikissä. Joo, jos voisit. Päästä irti. Eikö, ota me vaan. Ei saa, että jättää. Noin, käy hakee se. Juokse. Siinä. Ei se, väärä. Opin saati väärän aseen. Noin. Ja sit käy. Nyt sä palsit meillä opin. Kun sä juoksit sen opin kanssa. Oh my god. I'm not sure if that was clean. Se ei tässä ole kekolaissa ollut. It was hella funny. Keko ostaa mulle Vandal. Ei, kun ostaa Ruusulle. Ruusulle pitää ostaa, koska Ruusu pelasti sen. Mulla ei enää vara. Osta sä sille. It's a rule. Ok, minä ostan. Vittu, minulla on lait sieltä, saatana. Ois ostanut sen. Yleensä se meni niin, että se jolla on jokaisen aseen, niin se sitten luopuu rahoistaan.
Tai siis ostaa. Viitto. Ruumilaatti. Joo, tuo chamberilla on ultita. Se oli kitchenissä. Kaikin kiinni. Mitä helvettiä? 148! Wanda on paskaa se! Rim oli tuolla kitchenissä. Tässä saattaa defuse nyt. Oi saakeli. Oppi on ylhäällä. Se on kurssen oppi. Ei kannata ottaa sitä. Okei, mun täytyy mennä ottaa ruokapesuunista. Aalle vissiin, kun tuli Viperin seinä. Kyllä. Mitä vittuu? Yle ruoka jäätyy. Hoitetaan nopee. No 8-9 vittu. Mä voin tulla pelaa sun puolesta, nähdä sitä ruokaa. Mikä se ruusu voi käydä vaan hakemaan sitä ruokaa? True, vähän ruokaa. Tuo mun paskat meni perseeseen. Paskat meni perseeseen, kai nyt... Okay. Anna sai se pommi jo tosta. Voi. Eikä saa, saiko? Onks siinä? Ei ole. Viper on meidän spawnis. Hei, vamu, se seiso paikalla. 30 seconds left. Spike planted. Found her. Vappu tää ottaa sitä puukoa, sit tuu jahtaa Vappu pistoolilla. Shut the fuck up. Sanoa Ruusulle, et sillä on hirveesti aikaa jäljellä. Ruusulla on 12 sekkaa. Kuus, viis, neljä. Sait niin. Oh my god, 2 midis! Miks mä pussasin? Miks mä palsin kerttu? Hei, siellä hävit. Mäkin mä en luokkaan saattanut makuulla. Vittu kakka. Kakka. Mun ruumi loppi.
Mä oon kuollut. Ruusu on ainoa kajolassa. Oh no. Sä just kuolit. Niin, ei kun mä ammuin sitä kyllä. Joo. Mut mä en osunut. They're usually distracted once I reveal them. Make sure you take advantage. Nest saa ihan full päiviä. No mulla on vielä lyhyempi matka. Mut otiks sä nyt sitä majoa? Ai se ei laittaa vissiin kuulokkeet päähän. Kakkele. Siellä on Reina. Aal. Vaikin. Me voitiin driftiin. Just Vajon ja abandon the match. Jep. Voi voi. Täällä on ulti orbi. Miksi oli noin lyhyt roundi, että mä en ehtinyt hakee... En tiedä. Voiko sä nyt tuoda mulle majoa? En. Miksi? Mä en halua, että mä jään taas pois. Reportan tuafki. Ruusu, mä sanoin sulle, että huuda mulle. En mä kuullu. Sä et varmaan sitten ollu kuule siinä mikin lähellä. Vittu! Tuolla on nahkainen Phantom. Spike on. Mitä vittua, mun kamera ei tuhoutunut. Sitä on seinät. Tää oli se ulti. Mä menen nyt hakemaan joo. Se oli tossa jo. Okei, mä menen. Huhu. Vittu. Ei vittu, tää hävisi tolleen. Tää ampui sitä joku 6 miljoonaa, kun ammus sitä ennen kuin... Tietääks mitä vastaavaa opin? No okei. Okay. Siinä. Mä en saa kyllä mitään iteen. No ruusu. It's okay. It's okay. Okay, joo. Mulla on paljon rahaa. I'm a rich lady. Joo, no, käytetään ultit tää roundilla. Tää on niinku paggo. Tää on 40 primmiä. Vittu! Näytti. Ihan voittavissa. Oi. Oh.
T26 oikein. Kyllä varmaan hiila. Ah, ei voi enää kokeilus. Katsotaan. Vandalin käyttö on kyllä vähän kyseenalainen. Koklor! Koklor! What the fuck? Oliko se ruusu silloin, kun tehtiin koklor? No en ollut. Okei, se oli vaan minäkin, kun kertoin. Te kerroitte siitä mun kyllä. Mitä mä sanoin äsken? I don't know. Koklor. Mä jo luotin siihen, että nyt me oltais hävitty, että mä olisin voinut mennä hakemaan ajoa, mutta... Jäikö sitä vappu vielä paljon siihen pussiin? Joo, jäikö mä sinne. No voi pyllyy. No sit auta hetken. Vai mä sain sen jäkki? Ei. Täällä ne on. Vitu! Mitä vittu mä teen? Vittu väärä nappula. Hyvin meillä menee kaikilla. Pomotskal maa. Bike carrier the kill. Joo. Brimmel OP. Onko vandali tol... Chambril? Fucking hell, Andre. 147. Saa G, onks se tosissaan, se on mua 2 kertaa. Tekeekö toi mitään? Luultavasti ei. Nice. Tulee sieltä takaa. Säys sen. Ei sillä aikaa. No time. Remember, wipe the prints from your guns. It's just good crime scene etiquette. Good crime scene etiquette. Ai se mitkii takas ylös. Mitä vittua? Mitä vittua tapahtuu? Ruusu, älä huuda siihen, älä huuda. En mä huuda. No ihan ihan. Älä puhua, puhalla siihen myöskään. Sori. Ah, tuli brimmi smokit. Sus. Ah, mä smokit. Reina meni B:l. Joo, brimmi on ite B:l. Ulti B:l. Viper kitchen. Viper edelleen kitchen. Mitä se lehti tonne? Se tuli mun takaa jotenkin. Mulla ei mitään haju mitäs päässä. Mitä vittuu? Ei olet seinän takana. No niin munkin mielestä. Mhm. Se läpi oli. Tää vittu, tää on kun vittu 32 tikkinen vittu server. Jos plänttää ja sitten teleporttaa sen toi. Mä laitetaan. Vaikka mä sain warningin. Okei. Okay.